Eli nyt pyytäisin sitten Mikko Nupposta tota, tänne, tänne stagelle, ja Mikko Nupponenhan on todellakin tällä hetkellä opetus- ja kulttuuriministeriössä opetusneuvoksena, mutta normisti sijoitettuna kyllä meille tuonne opetushallitukseen, ja nimenomaan Erasmus Plus-ohjelman tota, johtajana toiminut hyvin pitkään, ja sitä ennen Leonardo... Leonardo keskuksen ja Leonardo-ohjelman johtajana sitten Suomessa. Ja tota, nyt Mikko on aika keskeisessä roolissa sitten tämän uuden ohjelmakauden valmisteluissa ja me saadaan toivottavasti tämmöisiä hyvin meheviä viime hetken tietoja siitä kaikesta, kaikesta keskustelusta, mitä tällä hetkellä ohjelmavalmisteluun valmisteluun niin liittyy. Eli tota, Juho, tutsa auttamaan ehkä noiden kalvojen kanssa? Mutta tota, Mikko voi aloittaa. Mä voin kysyä jo, että miltä tuntuu viikon jälkeen ministeriössä? Kiitoksia. Tuota, ilolla toteat, että pärjäätte täällä erinomaisen hyvin. Mä tuossa naureskelin just, että puuttuisi vaan, että Mika laulaisi, niin hän Mikko, mikä tämä Leppilammesta aivan täydestä. Loistavaa juontamista. No en ainakaan laula, että se on, no, ihan niin, varma se, on se, se, oli varmaan lupaus. Mutta, Mut, ole hyvä Mikko. Joo. Mutta tosissaan tuota, nyt on tämän viikon alussa aloitin, tuota, Ministeriössä, niin kuin näkyy, kalvojen pohjat on sujuvasti muuttunut, ja tuota, myöskään kalvoissa ei ole kuvia, ne on tiukasti vain ranskalaisia viivoja, eli olen ottanut tämmöisen hyvin ministeriaalisen linjan. Tuota, Mika tuossa päivän alussa näytti sen kaavakuvan, missä lähdettiin sieltä Erasmuksesta, Kometista, Petrasta ja kohti Erasmus Plussaa, ja nyt tässä sitten se, että miten se sitten jatkuu siitä eteenpäin, eli tämä seuraava ohjelmakausi. Ja, ja samoin kuin tässä päivän mittaan on kuultu nyt tällaisia niin tarinoita ja taustoja, niin ehkä mä yritän vähän valottaa, mitä, mitä, koneistoa näiden taustalla on ja miten se valmistelu siinä menee. Ja ehkä niin kolme näkökulmaa. Että ensinnäkin tästä, tästä NS-lainsäädännöllisestä prosessista, että tehdään Euroopan tasoinen asetus, eli se on se lainsäädäntö. Jonkin verran käytännön valmisteluista, jos siis nämä monet käytännön asiat, niin kuin tämä lyhytaikaiset kestot tai monet tavoitteet käytännön valmistelu, se ei täällä lainsäädännön tasolla. Ja sitten muutama sana näistä haasteista ja mahdollisuuksista, joita nyt tässä on oikeastaan jo päivän mittaan niin kuin mainittukin. Jos tässä nyt lainsäädännössä prosessi sanoo, niin ihan niin kuin ne pääkohdat, niin äh, sehän alkoi äh, reilu vuosi sitten keväällä. Tämä on aina se prosessi, miten se menee, että ensin te tulee komissiolta siitä budjettikehyksestä, jossa on annettu raameja. Sitten sen pohjalta tulee tämä esitysohjelma, äh, esitysohjelma asetukseksi komissiolta. Sitten viime syksynä jäsenvaltiot kävi tätä ohjelmaesitystä läpi ja teki siihen jotakin tarkennuksia tai tarkennusehdotuksia. Nyt keväällä parlamentti teki parisataa, ei niitä yli 300 muutosesitystä siihen. Ja nyt Suomen puheenjohtajakaudella alkaa niin kuin se trilogit, jossa niin kuin nämä eri kannat laitetaan yhteen. Ja tämän koko aikataulun nyt vähän riippuu sitten, mä palaan siihen hetken päästä. Mutta näin ollen, että jos ajattelee tätä Suomen puheenjohtajan kautta, jossa mä olen sitten yhtenä mukana tässä Erasmus Plus-neuvotteluissa, niin se voi kuvata niin kuin hienolla sanalla, että me teemme tätä eurooppalaista lainsäädäntöä ja päätämme, minkälainen tämä Erasmus Plus-ohjelma tulee olemaan. Käytännössä on sitä, että meillä on noin 300 sivunen ohjelmadokumentti, missä on niin kuin neljä saraketta. siinä on yksi sarake, missä on komissioehdotus, toinen sarake, missä on parlamentin ehdotukset, kolmas sarake, on neuvoston eli jäsenvaltioiden kannat, ja neljäs sarake, joka on tyhjä, johon ryytään täyttää sitä, mitä tulee. Ja niin kuin maan se keskustelu on sitä, että tuleeko se sana ja vai ei, vai as such, tai inclusive, tai interaalia. Mutta tärkeimmillä on tietysti sitä, että tuleeko se tietty toiminto mukaan ollenkaan tai ei. Ja kaikkea tältä välitä. Tämä on se prosessi, mitä käydään läpi. Ja nyt Suomen puheenjohtajakauden kauden niin tällainen kunnianhimoinen ajatus on saada niin nämä kaikki asiat soviteltua yhteen. Todennäköisesti ei saada budjettia, koska se budjetti liippuu tästä monivuotisesta raamista. Ja, ja ei voida päättää ennen kuin tämä koko raami on päätetty. veikkaus on, että se menee siinä vasta Saksan kaudelle, mutta että tietysti oltaisiin hirveän iloisia, jos se saataisiin nyt tämän Suomen kauden lopulla. Mutta siinä voi olla ja muut haitata. Että tämä on tämä näin tämä... Tuota, poliittinen prosessi ja mitä nyt Suomi tulee tässä edistämään tulee tarkoittamaan erilaisia kokouksia eri kokoonpanoilla, kokouksia, joita ei ole olemassakaan ja sitten on teknisiä kokouksia, isoja kokouksia, joissa sitten puhutaan niissä asioissa, joita, on, joista on keskusteltu kokouksista, joita ei käytännössä kuitenkaan virallisesti pidetty. Tämä on se systeemi. Ja sitten on nämä käytännön valmistelut erilaisissa työryhmissä, ja mä palaan siihen hetken päästä, ja sitten nuo mahdollisuudet. No tuota, tässä nyt tuota, Tästä tavoitteista, tämä on niin kuin näistä ohjelmaesityksestä ja miten se on, niin tuota, kun tässä puhuttiin näistä vaikuttavuudesta ja muusta, niin minusta nämä aika kivasti niin kuin myös juridisessa tekstissä niin kuin heijastuu nämä asiat, että, että se on niin kuin tämä eurooppalaisen yhteistyön edistäminen, koulutuksen, nuorison, urheilun aloilla ja nämä kaikki, eli siinä on tämä systeeminen vaikuttavuus. Organisaatioiden kehittäminen, organisaatiotaso ja sitten erityisesti oppia nuoret ja henkilöstö, educational, professional, personal, development. Tämä on niin se iso raami siinä. Ja sitten siinä tässä ohjelmatavoitteessa, siinä niin musta aika kauniisti menee yhteen tämmöistä kolme tavoitettavaa. Niin kestävä kasvu ja työllisyys, sosiaalinen kohesio ja eurooppalainen identiteetti ja kansalaisuus. Siinä on vähän tätä excellenssiä ja tasa-arvoa. Työtä ja kaikkien mukaan saamista ja sitten tämä eurooppalainen identiteetti ja kansalaisuus, joka on niin tämän päivän aikana tullut esiin, että se on tärkeä tulos. Se on nyt tuotu myös tänne ohjelma niin ihan kirjoitettuna asiana, että se on ollut vahvasti aikaisemmin kirjoittamattomanakin siellä. Mutta tämä on ehkä sellainen tärkeä niin kuin paino ja ehkä niin kuin just nämä eurooppalaiset arvot ja muut, mitkä siellä on se on siinä. Mutta, mutta tämä on se systeemi, että, ja tietyllä tapaa tämmöistä niin eurooppalaisen yhteistyön kautta luodaan tällaista ekosysteemiä sitten tällaiselle yhteistyölle ja kanssakäymiselle ja toisilta oppimiselle. No, jos te iso kuva ohjelmasta, niin tähän se budjetti, ihan se kiteytyy sitten tietysti kaikki. Niin kuin tuossa Mia Petra kertoi, niin ää, on esitetty niin kuin huikea kasvu, että komissio kaksinkertaista, parlamentti kolmenkertaista ja sitten tämä komission tuleva puheenjohtaja kolminkertaista. Sitä on tuossa tarvuteltu, että miten niin hän lupasi sen hädissään siinä vaiheessa, kun hän puhui parlamentille, että hänet äänestettäisiin siihen positioon. Että, mutta kuulemma se on ainoa asia, missä hän niin kun, lupasi asia, joka liittyy budjettiasioihin, että tässä on. Ja sitten tulee tosiaan, että mitä jäsenvaltiot sanoo. Suomi on ottanut kantaa, että kaksinkertaista on aika hyvä ja näyttää aika hyvältä tällä hetkellä itse asiassa. että, että kohtuullinen nousu tulee olemaan, että tietyt nettomaksajamaat vastustaa, mutta ne on ehkä pienempiä, mutta tätä ei tiedä. Ja sitten mennään niin aika nopeasti, niin kuin, mikä on hyvä uutinen, tietysti, että jatkuvuutta, evolution of revolution, ja näette, että, niin kuin, että sama peruskuvio jatkuu. No budjetin jakauma, niin tuota, tässä on komission ehdotus, ja näillä luvuilla nyt ei ole ihan hirvittävästi merkitystä, että Matin ja parlamentti on sitten näihin tiettyjä muutoksia, Matin taas sen takia, että tässä näkee, että niin tosissaan kaikki kohderyhmät on mukana, ja tämä ei ole todellakaan enää niin korkeakoulutuksen ohjelma, siellä on aika merkittäviä budjetteja muuallakin, ja toisaalta sitten näkee myös, että urheilu, kohtuullisen pieni budjetti, että sitten kun mietitään urheilun niin tiettyjä toimintoja, niin tämä täytyy pitää mielessä. Näin ei ynnäydy ihan sataan tässä, koska siellä on erilaisia tällaisia joustavuuksia ja muita. Parlamentti muun muassa sitten lisää vähän ammatilliselle koulutukselle, esitti kohtuullisen paljon suhteellisesti lisää aikuiskoulutukselle, korkeakoulutus ennallaan ja budjetit, tai prosentit pois sieltä joustavuudesta. Ää, josta niin kuin tässä nyt näkee myös, kun täällä on hyvä kysymys tästä sektorien välisestä yhteistyöstä, niin se on kyllä nyt pikkasen tämä ohjelman rakenne se, että ne rahat niin kun, ää, Korva merkitään sektoreittain, mutta juuri nyt keskustelimme, että sinne tulisi yksi artiklaissa jossa korostettaisiin sitä cross-sectoral-yhteistyötä. Tuota, tässä tuli parlamentilta, se esitys sellainen pitäisi olla ja, ja nyt näyttää olevan, että se olisi sinne jäämässä myös. Että se, että jos antaa poliittisen painon sille, että ainakin voidaan pyrkiä käytännössä sitten tuota, niin kuin tähän lisääntyä. No, tässä on puhuttu tästä inkluusiosta, äh, kaikkien mukaan saamisesta. Äh, siitä, että kaikilla pitää olla mahdollisuus ja niitä pitää saada mukaan, joita, jotka normaalisti ei osallistu. Ja tämä on nyt ehkä tämä inkluusio, niin se on vahvana. Se oli jo komission ehdotuksessa, jäsenvaltiot kannatti sitä ja nyt parlamentti entisestään on vahvistanut sitä. Että tämä on nyt tällainen niin kuin, tärkeä viesti tässä ohjelmassa. Katsotaan hetken päästä vähän sitä implementaatiopuoltakin ehkä vähän sen. Euroopan ulkopuolisessa lisää rahoitusta avauksia ammatilliseen koulutukseen, mutta myös lisää rahaa korkeakoulupuolelta. Voitaisiin käyttää vähän eurooppalaista rahaa myös tähän Euroopan ulkopuoliseen rahauksinaan. Tähän asti on sellaiset korvamerkityt rahat. Koulut vahvistuu, koulupuolella toiminta. Uutena urheiluvalmentaja liikkuu siinä varsin pienessä urheilija, urheilutoiminnossa, mutta sinällään kiinnostavaa, koska tämä nyt tarkoittaa sitä, että tämän toimien tapahtuisi kansallisella tasolla ja se toista varmaan niin kuin lähemmäksi sitten kansalaisia tätä toimintoa myös. Virtuaalisen yhteistyötä on pyritty panostamaan ja siinä nimenomaan ajatukset ohjelma jatkuu siinä 27 asti, niin silloin ää, se pitäisi vahvistua uusia aloitteita eurooppalaisista yliopistoista, joita on nyt pilotoitu, jossa Suomi pärjäsi hyvin ammatillisen huippuosaamisen keskukset, joista kukaan ei oikein tiedä mitä ne on ja Discover EU eli nämä Internetliput, jotka sitten on tämmöinen, että toiset kannattaa vahvasti ja toiset epäilee. Se on monen toiminto, joka tämä opetus Euroopan unionista lavennettaisiin korkeakoulusektorilta ja vahvistaa näitä synergioita muiden ohjelmien kanssa. No, keskustelun alla. Niin tuota, nämä ovat lähinnä parlamentin ehdotuksia. Parlamentti on pitänyt tätä inkluusiota tärkeänä ja on nimenomaan niin kuin ehdottanut, että jokaisen valtion pitäisi tämä oma inkluusiosuunnitelma. Eli käytännössä kunkin kansallisen toimiston tämmöinen suunnitelma, jossa niin kuin sitä, ketkä on ne kohderyhmät, mitä pitää saada mukaan, mitkä on ne toimenpiteet ja sitten myös, että mitä asioita voitaisiin hoitaa lisärahoituksella, mitä asioita voitaisiin huolehtia paremmalla neuvonnalla. Ja mä luulen, että tämä tulee olemaan kyllä todella iso tämmöinen painopiste uudella ohjelmakaudella. ja ajaa aikuiskoulutuksessa olevia yksilöliikkuvuutta. Se on budjettikysymys, Parlamenttia ja ruohonjuuritason urheilijoiden liikkuvuutta, sekin on budjettikysymys ja ehkä, no oma mielipide pikkasen epärealistinen, ehkä 1,8 prosentin budjetilla, että saadaanko sitä mitään kriittistä massaa, mutta voi olla, että se poliittisesti halutaan. On sitten tällaista, sitten mennään tähän valtapolitiikkaan, että ohjelmasetus on hyvin tämmöinen lavea jättää paljon asioita auki. Parlamentti kysyy, että jos tämä hyväksytään tällaisena, niin he antavat carte blanche, avoimen voltakirjat, miten he päästäisiin ohjelmakauden aikana tähän vaikuttamaan mukaan. Brexitin myötä kolmansien maiden osallistuminen on vähän auki, ja budjetti on auki. No niin, mutta käytännön toiminta tai suunnitelma, niin itse asiassa, kun tämä ohjelma-asetus on tämmöinen hyvin niin kuin lavea, niin tuota, hyvin paljon niin kuin tapahtuu tällä hetkellä niin kuin tällaisessa valmistelutyöryhmissä komission ja jäsenvaltioiden kesken. Ja tästä täytyy sanoa, että tässä on ollut aivan erinomaista yhteistyötä. Tuossa on lanseerattu tämmöinen termi kuin co-creation, kun nykyistä ohjelmaa kautta valmisteltiin sillä että komissio saneli, ja sitten siitä tuli vähän mitä tuli välillä. Ei sitä nyt huono tullut, mutta siitä voi olla paljon parempikin. Niin nyt tässä, tätä on tehty yhdessä ja aika tavalla mielenkiintoisesti, että lainsäädäntö ei ole voimassa, mutta jo kovaa vauhtia mietitään, että mitä se itse asiassa käytännössä tulee olemaan. Niin että se lainsäädäntö tietyllä tapaa on jopa ehkä joissain asioissa joissa muodollisuus. Se tulee ratkaisemaan, että tuleeko aikuisopiskelijoiden liikkuvat K1 ja joitakin tällaisia asioita ja miten inkluusiosuunnitelmat menee. Mutta käytännön työ tapahtuu työryhmissä, jossa esimerkiksi opetushallituksesta aika paljon henkilöitä mukana. Ja ehkä mä haluaisin nostaa tässä niin kuin pari asiaa, että Yksi on se, mikä tällaisen hanketyyppisen toiminnan haaste, varsinkin liikkuvuudessa, on, että joka vuosi pitää tehdä liikkuvuushakemus vaikka koulusta ja sitten kertoa, että millä tapaa tämä on innovatiivinen ja sitten joko se hanke saadaan tai sitten sitä ei saada ja sen mukaan sitten opettajat lähtee tai ei lähde. No korkeakoulupuolella ja sitten ammatillisessa puolella tämä asia on jo nykyisessä ohjelmassa ratkaistu sillä, on, että on tällainen charter, jota jatkossa tarkoitus kutsua Erasmus-jäsenyydeksi, joka takaa sen, että kun saat tämän charterin saanut, niin itse asiassa aika kevyellä hakemuksella olet varma, että joka vuosi saat ainakin jonkun rahasumma siihen liikkuvuuteen. No, tätä on tarkoitus levittää muille sektoreille. Eli tämä niin kuin tulee onnistuessaan niin mullistaan toimintaan niin kuin koulusektorilla. Ei enää olla kiinni siitä, saadaanko se nyt hanke tänä vuonna tai ei. Tämä, ja kun tämä yhdistyy siihen, että tämmöisiä konsortiahakemuksia voi olla, eli joku hakee muiden puolesta, niin voisi hyvin ajatella, että jatkossa joku kunta entistä enemmän tai kaupunki saa tällaisen Erasmus Membershipin, jonka jälkeen he tietää, että vuosittain voidaan kunnasta kaupungista lähettää opettajia, kouluttajia tai muita vaihtoon. Se on ehkä jo ihan varmaa, että kuinka monta, mutta joku määrä ja voidaan systemaattisesti suunnitelman strategisesti miettiä tätä toimintaa ja näin saada tätä osaksi rakenteita. Ja tämä on ehkä semmoinen itse pitäisin tätä niin kuin kaikkein niin kuin tällaisena oleellisimpana muutoksena. Se tulee tulee hitaasti ohjelmakauden aikana, ei varmaan ihan ensimmäisenä vuosina, mutta 2027 varmaan, niin tämä kenttä on erilainen ja sillä tapaa, kun korkeakoulussa on tällä hetkellä tämmöistä Systemaattista opiskelijavaihtoa niin voisi toivoa että myös koulusektorilla entistä enemmän. Budjetti on tietysti vähän pienempi, mutta kuitenkin, tätä mennään, tässä ollaan menossa oikeaan suuntaan. Sitten mitä tuossa on pari seuraavaa ranskalaista, niin tämä on nyt tätä, tätä, juuri tätä inkluusiota, osallistuvuutta. Siellä on erilaisia toimenpiteitä mietitty ja niistä on hyvinkin pitkälle jo erilaisia suunnitelmia, että komissio jo draftaa tällä hetkellä ohjelmaopasta muun muassa yhteistyössä ja sevaltioiden kanssa, jos näitä ohjelmasääntöjä tehdään. Ja se näyttää hyvältä, täytyy sanoa näin. Siis niin kuin Aina tulee ohjelman alussa ongelmia ja äh, ei se nyt koskaan ole ihan niin komea kuin haluttiin, mutta tuota, kuitenkin, että menee oikeaan suuntaan. Samaten ajatellaan näitä rahoitusta tai tota niin kuin mekanismien yksinkertaistamista, että vielä helpompia näitä könttäsummia, lampsamme ja yhteistyöhankkeissa kanssa samaten, että entistä enemmän sillä tehdään tarjous, että tätä tehdään ja sitten jos rahat, tuota, äh, jos hankkeen saa, niin sitten katsotaan, että mitä saadaan aikaan. Ja sitten tuota it systeemikin on nyt tuota, niin kuin satsattu entistä enemmän. Kukaan ei varmaan lupaa, että se toimii alussa, mutta, siihen, mutta se on kuitenkin korkealla framissa. Ja mikä puuttuu kalvolta, niin erittäin hyviä keskusteluja siitä, että ohjelmasta saataisiin vihreämpi. Että saataisiin lisärahoitusta siihen, että matkustettaisiin maata pitkin tai että voitaisiin tukea sitä. Voi olla Islannille vaikeaa ja Suomelle vielä vähän vaikeampaa, mutta suunta on aivan oikea. Ja kyllä Suomestakin puolen vuoden opiskelijavaihtoon Lioniin, niin ihan hyvin voisi mennä maata pitkiä ja liittää sen niin kuin, tuota, tähän oppimiskokemukseen. Et ehkä ei, <coughs> vi, äh, ehkä ei, ei niin kuin, tuota, tähän näin viikon opiskelijavaihtoon, tai opettajavaihtoon Kyprokselle, että se nyt sitten no, täytynee lentää. No niin. Ja nyt mä oon sitten mahdolliset haasteet, viimeinen kalvo, ja tuota, Mika tuossa kelloa, mutta tuota, tuota, tässä näkee, että Enemmän niin erilaisempia osallistujia, se on mahdollisuus, se on tietysti haaste hallinnolle myös, että, siis, että on helppo hallinnoida korkeakoulua, jolla on talousasia kunnossa, mutta kun otetaan erilaisia toimijoita mukaan, niin siitä tulee tiettyä haastettakin, mutta se on valmiita ottaa, olla ottaa mukaan. Kerro jo tuon suunnitelmallisen toiminnan, ja ehkä se iso kuva on niin kuin se, että jos nyt jo Erasmus Plus on niin kuin merkittävä toimija Suomessa, että 60 prosenttia lähtevistä korkeakouluopiskelijoista, 75 prosenttia lähtevistä ammattiopiskelevista, niin jos se nyt tuplaantuu, niin te voitte kuvitella, että tämä on entistä isompi kansallinen toimija, että jos nyt on 40, 45 miljoonaa euroa vuodessa, jos on 100 miljoonaa ohjelmakauden lopussa, niin tästä tulee entistä niin kuin vakavampaa. Ja ehkä tässä nyt semmoinen kaksi niin kuin haastetta on se, että meillä on hyvä ollut kysyntä Suomessa, Koko ajan, mutta kyllähän se tarkoittaa, että sitten, jos tällaisia niin kun budjetti näin paljon nousee, niin tuota, se edellyttää, että myös tämä kansalliset järjestelmät ja kaikki muut tukea tätä vaihtoja ja muita. Että, että jos systeemit on sellaiset, että indikaattorit eivät niin kun, tue kansainvälistä toimintaa, tai jos niin kun, opintolainat eivät niin mahdollista vaihtojaksoja ulkomailla tai O opseihin ei sovi tällainen kansainvälinen jakso, niin ei se, että meillä on niin kuin 100 miljoonaa euroa tarjolla, niin välttämättä lähde. Ja toinen iso haaste, jota nyt yrittää nyt kanssa vaikuttaa, on se, että on tämä, miten tämä budjetti on ajateltu kehittyvä, eli se komission oli se, että se lähtisi aika lailla nykyiseltä tasolta, että se nousisi taas jyrkästi ohjelman loppuun. Ja tästä ollaan kovasti yrittänyt propagoida sitä, että se pitää olla tasaisempi, lähteä korkeammalta tasolta alussa, kuin kiinnostusta, koska sitten jos Alussa lähdetään hissukseen, niin tulee pettymystä. Ja sitten kun lopussa menee kovaa vauhtia, niin ei esimerkiksi joku toimija, korkeakoulu, niin kuin vuosittain voi lähettää 20 prosenttia enempää opiskelijoita, vaan se täytyy se infra- ja niin kuin ajattelumalli kehittää yli vuosi. Tämä on tämmöinen viesti, jota toivoisin, että niin kuin eri ihmiset vievät läpi, koska se ei ole niin kuin oikeastaan edes näiden Suomen neuvottelijoiden käsissä, koska se on osa sitä isompaa budjettikehystä ja raamia. Että tätä, tätä me ollaan nyt tekemässä kansallisten toimistojen kanssa tällaista niin muistiotakia panemassa eteenpäin. Tämä on minusta ihan keskeinen vaikuttamisasia tässä ohjelmassa. Ja lopetan tähän. Mika, ole hyvä. Kiitos mielenkiintoisista kuulumisista. Tässä oli varmaan se tieto, mikä juuri nyt on, on, on aivan ajankohtaisinta. Ja nyt ollaan viemässä seminaaria ihan loppuun ja kaikilla on mahdollisuus viestiseinän kautta vielä avataan viestiseinään kommenttikenttä, mihin voi kirjoittaa pitkiä vastauksia. Nimenomaan siis välittää viestejä Erasmus-ohjelmakauden valmistelijoille. Eli tätä me luetaan sekä kansallisessa toimistossa, me ollaan kaikissa näissä työryhmissä mukana tai hyvin monessa, ja sitten ministeriössä, että voidaan viedä niitä teidän terveisiä, niitähän on tässä jo jonkin verran tullut kylläkin eri puolilta, mutta, mutta myös kirjallisina. Ja te voitte tuossa kahvitauonkin yli, yli näitä viestejä sinne kirjoitella. Juho pitää sitä seinää auki siellä. Siellä onko se tulossa tonne vai ei? Sen voi laittaa, okei. Okay. Se, eli ne kommentit tulee tähän niin kuin viestiseinä tota, putkeen. Joo okei, okay. eli sinne, sinne jos laitatte niin, niin me kerätään niitä sitten talteen. Eli kiitoksia siitä. Kiitos Mikolle ja tota, kiitos kaikille aktiivisista osallistumisesta ja, ja nyt sitten tie, siellä on se näyttely vielä ja siellähän on paljon tästä niin kuin tutkimusmateriaalista, mihin mä viittasin alussa ja joka on tullut ehkä vähän väliin tässä erissä kommenteissakin esiin. Eli voitte siihenkin tutustua siellä näyttelyssä. Ja, ja tota, juodaan kahvit yhdessä Erasmus Plus-ohjelman kunniaksikin ja, ja tota, teidän työnne, työnne kunniaksi ja, ja, ja pikku juhla, hetki kahvi, kahvi, tota, päätöskahvien alla ja, ja sitten tota, viikonloppua viettämään, eikö näin. Hyvä, kiitämme ja hyvät jatkot.